Terve. Täällä Taas. Hutunki. Ja tänään me randomoidaan tarina. Mutta se ei ollut randomointia, koska me tiedettiin taas tarkkaan, minkälainen se tulee olemaan. Mutta jos me randomoidaan, me ei tiedetä. Okei. KPS kun aloittaa. Hunter aloittaa. Ja te saatte varmaan siis selville, miten tämä randomointitarina tehdään. Sitä voi tehdä useammankin. Obi-Wan Ja Kylo Ren taistelivat kahdestaan, kahvilassa. joka Oli Yodan. omistuksessa. Yoda, Halusi että taistelu loppuisi, heti. joten Hän meni juomaan. kaljaa. Psst. Se on lasten kaljaa. Eli mä siis menin juomaan lasten kaljaa. Olutta. Se meni juomaan olutta vaikka sitten. Kylo Ren Tilasi, oluen joka oli pinkkiä. Obi-Wan Taas otti polviekan ja lävisti. juoman. Toi oli hyvä. Paikalle Saapui Bill Johnson sekä en mä tiedä. mieti. Anakin He olivatkin, kavereita. eli siis kahvila Oli räjäytetty Obi-Wanin vyön käskystä. vyö käskee. Vyöpä tässä käskee, huuda hiihoi, hiihoi, hiihoi. Olepas nyt hiljaa. No niin, jatka. Vyön käskystä. Sitten jatkuu. Rey Nappasi avaimet ja meni pakoon. kahvilan varastoon. Siellä Oli muitakin. kuten Yoda. Mitä ihmettä sä teet? Älä nyt rupee etsiä Yodaa sieltä. okei, sitten Au! Yoda Otti miekkansa ja lävisti. Rain. Yoda on hirviö. Kunnon hirviö. Mutta Rey ei kuollut. vaan Söi. valomiekan. Taas ne Taas siellä valmiekkoja. miten niin taas? Eiku niin. Me ollaan siis tehty yksi entinen tarina. Niin Mutta se meni siinä syötiin valmiekkoja. Ja siinä kerrottiin kamala totuus Hunterista. No niin, jatka. Jotta te ette kauhistu, niin mä kerron sen kamalan totuuden. Mulla on hallinnut hammas. Siis ei oo haljennut, vaan lohjennut. Sillä laitettiin kumipaikka. Mutta Jatka. limsa-automaatti
eeppinen tarina. Keksitään joku toinen. Otapas sinä nyt Minä aloitan sen. Älä nyt huittele niitä jalkoja minun naamalla. Kettu asui talossa, joka oli tehty. ketusta. Siis niin kuin ketun nahasta. Koska Hän oli, oikeasti ootas nyt, kannibaali. sillä Hän söi. kettuja. Kettu syö kettuja. Silloin se on kannibaali. Kannibalismia. Niin, jatka. Ei kun mä jatkan sen. Kettu Otti yhden ketun ja teki siitä voileivän. kettu Kettu voileivä. Voileivä. oli Ketun. herkkua. Kettu voileipä on ketun herkkua. En tajua. En mäkään. Niin, se on sun vuoro muuten. Mä sanoin herkkua. Mä en sitten tässä pompi. Paitsi että just äsken pompi. Hyvä, mun on sanoa, että mä en pompi. Kettulassa Oli paljon kettuja. joita Kettu halusi syödä. välipalaksi. Loppu. Se oli kettutarina. Se oli kettu. Koko ajan kuuluu vaan kettu-sana. Jotain pikku erinäisiä sanoja. No niin. Sinä keksit taas. K-kirjain. Oli, Kiva. koska K. oli. Pilasit tarinan. Se tarinassa olisi aina sanottu jokainen sana se alkoi K:lla. No. Näin. Mä otetaan uusi tarina. Kalle Meni, kauppaan. koska Hän oli. alieni. Aika tylsiä tarinoita. Niin, koska toi haluaa siitä K-jutun, niin sit se sanoo, että mä pilaan sen. Miksi siitä pitää tulla K? No, kiitos kun katsotte videon. Muistakaa tykätä videosta ja tilaa jos haluat tehdä lisää tällaista tarinaa, randomointia ja muuta tällaista. Samaa täällä.